ollaan nyt pitämässä tästä aloitusvideota ja... Eli tämä on siis Suomiksabit ja... Mä en tiedä mikä tarkoitus tällä on, mutta... Mitä meille hyvää seuraaja tehdä, että meillä olisi edes ajan vietos jotain, jos kesälomalla meillä ei ole mitään tekemistä. Me voidaan tehdä tätä teille. Niin kuule, laittakaa tilausta ja laikkia, niin me laitetaan lisää videoita. Ja tähän kanavaan kuuluu Wixab ja Dia. Connect. Mutta mua sanotaan Diaks. Niin. Ja mä sanon sitä timantiksi. Koska sillä on niin kivikova aivo, jota voi aina hakata. Se on niin hauskaa. Joo. Että se olisi sitten moikka moi kaikille ja nyt aloitetaan koko kanava tällä lailla, että miten ja muistakaa me aloitetaan silleen, että me nyt laitetaan ne lapit lasuniblokki savupiippuun. Oikeesti. Mä tein tota ihan sikakauan. No laitetaan se tuohon luola eteen. No, niin. Ja muistakaa, me pelataan modea, me ollaan löydetty jo semmonen hauska texture fart pack, josta te varmasti tykkäätte. Se on nimensä mukaan aika oudon, aika surkea varmaa. Mut se on tosi hyvä. Siinä on kaikki mutantteja ja sellaisia. Niin, Eetu, nyt sä kerroit. No ihan sama. Me pelataan niitä ja nähdään.